Tervetuloa tutustumaan Pescado-hankkeessa kehitettävän ympäristötiedon hakupalvelun toisen vuoden prototyyppiin. Videolla esitellään Pescadon käyttöliittymää ja hakukoneen taustalla olevia erillisiä palveluita. Käyttöliittymässä on 3 osaa. Keskellä on normaali Google-kartta. Vasemmalla on tietoa, joka on aina käyttäjän nähtävissä. Käyttöohje kertoo painikkeista, joiden avulla kysely on tarkoitus suorittaa. Alimpana on kooste, josta nähdään, mitä olet määritellyt haettavaksi ennen kuin painat Aloita kysely tai Start Query-painiketta. Kaikkein ylimpänä on nopea paikkahaku, johon voit syöttää kaupungin nimen, esimerkiksi Helsinki, ja pääset suoraan haluamaasi kohtaan kartalla. Käyttöliittymän yläreunassa äärimmäisenä oikealla on käyttöliittymän kielivalinnat ja karttatyypit. Vasemmalla on painikkeita ja niistä aukeavien valikoiden avulla voit määritellä kyselysi saadaksesi tietoa päätöksiesi tueksi. Ensimmäisen painikkeen takaa aukeavasta valikosta valitaan käyttäjäprofiili. Tällä hetkellä on valmiina 3 käyttäjäprofiilia, mutta myöhemmin voit muokata profiileja laajemmin. Voit esimerkiksi valita palvelun oletuskielen tai määritellä terveyteen vaikuttavia tekijöitä, kuten allergioita, joiden avulla saat juuri omiin tarpeisiisi räätälöidyn vastauksen. Valitsemme kokeeksi käyttäjäprofiilin Arnold Admin. Koosteikkunasta nähdään, että tämän profiilin ennakkovalintana on Suomi, jolloin sivu latautuu uudelleen ja muuttaa käyttöliittymän suomenkieliseksi. Otsikot, ohje ja painikkeet ovat nyt suomeksi. Seuraavaksi kokeilemme Fionan profiilia. Fiona on peruskäyttäjä, joka on tavallinen, keski-ikäinen ja terve asukas. Havainnollistamme nyt palvelua Fionan perusprofiilin avulla. Toisen painikkeen avulla määritellään tietotarpeet. Jos vaikka haluaisit varoituksen terveyttäsi vaarantavista tekijöistä, valitsisit varoituksen Warning Request. Will there be any health issues? Saadaksesi varoituksen sinun tulee määritellä, mitä aiot tehdä. Aiotko esimerkiksi ottaa aurinkoa, jolloin tarvitset tietoa ultraviolettisäteilystä, vai aiotko kenties kuntoilla ulkona, jolloin ulkoilman otsonipitoisuus on terveytesi kannalta tärkeää tietoa? Tässä esimerkissä valitaan kuntoilua ulkoilmassa ja palvelu tarjoaa valittavaksi listaa yleisimmistä liikuntamuodoista. Näistä valitaan tässä kävely. Valintasi kertoo järjestelmälle, että ulkoilman otsonipitoisuus on sinulle olennaisempaa tietoa kuin ultraviolettisäteilyn määrä. Seuraavaksi sinun on kerrottava palvelulle, miltä alueelta tarvitset tietoa. Voit valita alueen piirtämällä sen kartalle. Esimerkissä valitaan alue Espoon keskuksen ympäriltä. Määrittele myös ajankohta, jolta tarvitset tietoa. Tässä esimerkissä valitaan muutama päivä joulukuun lopusta. Tämän jälkeen voit käynnistää haun. Pescado-haun takana on useita erillisiä palveluita, jotka tässä näkymässä ovat käynnissä Pescadon palvelimella. Määrittelyjesi avulla palvelu päättelee, millaista tietoa vastauksen tuottamiseen tarvitaan ja noutaa sen erilaisista ympäristötietoa tarjoavista verkkopalveluista. Tiedot ja hakuehtosi yhdistetään tietokannassa, joka tuottaa varoitukset. Internetistä löytyvän tiedon määrä on suuri, mutta näin saadaan vastaukseesi juuri sinulle tärkeät tiedot. Ne työstetään ja käännetään luonnolliselle kielelle ja vastaus lähetetään takaisin käyttäjälle. Kun kyselyn vastaus on koottu, se esitetään puhekuplassa valitun alueen lähistöllä. Tässä haussa selvisi, että ilmanlaatu tulee olemaan välttävä pienhiukkaspitoisuuksien vuoksi. Varoituksia ei ole, joten hiukkasten määrän ei arvioida aiheuttavan terveyshaittoja kävelyretkesi aikana.
Vastauksessa käytetty tieto on nähtävissä ikkunassa olevasta pienestä viivagraafista. Viivat kuvaavat saastepitoisuuksia normalisoituina, ei tarkkana lukuarvona. Esimerkissä asteikko on kolmiportainen. Alimpana oleva pitoisuuksien taso on hyvä, keskellä välttävä ja ylimpänä ovat vielä korkeammat arvot. Saasteet, joiden pitoisuudet ovat kuvaajassa, selviävät oikealla olevasta selitteestä, jossa on kerrottu myös taustan värien, punaisen, keltaisen ja vihreän merkitys oikeina pitoisuuksina. Mikäli olet kiinnostunut todellisista pitoisuusarvoista, voit käyttää aikasäädintä ja näet pitoisuudet tunneittain kuvan oikeassa reunassa. Pescado-palvelussa on myös muita käyttäjäprofiileja, esimerkiksi Arnold Admin, joka on viranomaiskäyttäjä. Tämän profiilin avulla voit tehdä toisen tyyppisiä kyselyitä. Voit esimerkiksi tarkistaa ilmanlaatutilanteen raja-arvojen suhteen Helsingin lähialueilla. Tälle profiilille ei pidä eikä voikaan määritellä toimintoa, koska se on tarpeeton. Tässä esimerkissä haun aika ja paikka on määritelty jo aiemmin, joten muuta ei tarvita ja haku voidaan käynnistää aloita kyselypainiketta painamalla. Tähän kyselyyn saatu vastaus eroaa hieman edellisestä, koska nyt on saatavilla muitakin ympäristötietoja, kuten säätietoa ja tietoa useamman ilmansaasteen pitoisuuksista. Haku löysi tietoa esimerkiksi tuulen suunnasta ja nopeudesta, jotka on havainnollistettu kartalla vaeltavien pienten täplien avulla. Jos valitset toisen ajankohdan, täplät liikkuvat toiseen suuntaan. Lisätietoa Pescado-projektista on internetissä osoitteessa pescado-projekt.eu. Kiitos mielenkiinnostanne.